Joo, no niin, tässähän tätä olisi. Mongoosea freestyle-pyörä, 20 tuumaa. Tämmönen käytetty tuli hommattua, että en viittinyt ihan uutta ostaa. Koska mä en tiedä, tuleeko tästä freestyle-pyörä, mutta kyllä mä nyt lähden yrittää. Kyllä mä oon sitä mieltä, että mä lähden vääntämään tällä settiä, että joskus on mulla oli tämmönen GT:n musta freestyle-pyörä. Että kyllä tää on aika... Joissahan mä oon kattonut, niin toi etorata saa paljon pienempi. Että se voi olla, että toi pitäis ollakin, mutta tää nyt on vaan tähän kokeilukäyttöön, ettei tota... Kyllä tosta varmaan saa rahansa takas. Mä mietin semmoista BMX-pyörääkin, onko se 26 tuumaisella renkaalla. Mä mietin vähän semmoistakin. Täytyy nyt katsoa, mut kyllä mä nyt lähden tällä vääntämään. Tää on ihan miellyttävä tuntune. Tää vaikuttaa ihan jämäkältä peliltä. Varmaan niinku pitääkin. Stongaa kyllä pitää vähän kääntää. Stongaa ehkä vähän liian takana. Penkistä mä nyt en tiedä, mutta on jotain säätöjähän tuohon pakko tehdä. En näillä säädöillä voi vetää, mutta... Tolla mä nyt lähden sitten. Aika paljon muuten pinnoja manteessa. Sen huomion tein kyllä heti tähän. Joo, mutta tämmönen on tosissaan takajarulla. Tein heti huomioon tuohon, kun ei ole etujarrua. Mietin noita perän nostoja, mutta ehkä tälle on sitten semmoista, että rikkiä heitetty tai sitten se voi olla tietysti, että se vähän hankaloittaa, jos on mä en muista, oliko mulla silloin. Siinä voi olla, että GTS muuten oli etujarru, en muista. Jalkatapitkin näyttää ihan hyvältä. Tää vaikuttaa ihan hyvältä peliltä. No nyt ei tarvitse, toi on mun mielestä turha. Tuo jalka pitää ottaa pois, ei tuolla jalalla kyllä mitään. Siis tää on. Asia peliltä vaikuttaa. Tällä nyt lähdetään vääntää sitten pitkin kesää. Tuonne bänkeille ja ramppeihin. Tällä lähdetään vääntää. Katsotaan sitten mitä siitä tulee. Mut hauskaa lähdetään pitämään. Näihin kuviin ja tunnelmiin.